Miksi on maanantai ja aamu? Miksei ole lauantai ja ilta? Taas lähetty tuota solaalle. Mäntytukkia on jo. On taraakalla samasta lansista, mistä niitä koivuja sillä lastasin viime viikolla. Meni tuossa aamupuhelimessa, niin ei oo tuota joutanut vilimaille. Tänne on tullut talavi sitten sen koivukuorman jäljiltä. En oo käynyt täällä. Tää oli silloin soralla tämä tie. Ei se hirmu kaukaa mennyt tuosta koivusta kerrytä. Varmaan tolopan nakat meni aika liki, vähän kallistaa tuon sisäkurviin päin. Niin kahto, siinä tuossa tulee nousua nyt jonkunlainen, että minkälainen se on. Että ei sitä oikein sulalla silloin osoitteli menemään, vai se oli se pulttiongelma silloin se levitettävänä, niin meni vähän ajatuksissa sen kanssa. Auranteräpultti keissi. Semmonen mukava 10 aste on pakkasta koko aamu ollut. Lumi alla Noctopin se laulaa laulua. Tai se Noctopi. On ne jotkut Nokia, mitkähän ne on nuo pinnat. En muista, se on joku uutuusmalli. Onko ne pari kolmetta laavaa, mitenhän se on ollut. Miksi täällä on mutkassa tienviitat? Onko te, eikö on lähtee sinne vissiin tuon? Jaa, se oli joku sykkelleeti, polkupyöräreitti oli. Oikaa, mikä tämä on? Mikä tämä mötelikki on tää? Ei tämä niin paha ollutkaan, miltä se näytti. Joo, perjantaina rassattiin noiden webaastojen kanssa, niin vaihettiin ne sisukset siihen. Ja tosiaan, niin ei ne perkele, ne oli lukkoon mennyt, niin oli vissiin virhekoodeja tullut niin paljon. Niin kun tää kaksi on niitä webaastoja, niin molemmat oli lukossa. Tää käyvä siinä autoliikkeellä. Auto korjaa mulla, niin vapauttamassa, että ne alkaa öökäsen. Näkyy kyllä tuossa tuo, ei tuo nyt niin hirveän näköinen ole tuo vaara tuossa. On vaan nousua kuitenkin. Ja aina talavikelinä ne ensimmäiset nousut, niin aina vähän on, että ei niitä ole mitään mahdollisuutta päästä ylös. Muistanko minä väärin silloin? Ei, mutta kun se vaan tämmönen. No, en sano vielä mitään. No, muistaakseni oli vähän mötelikköä tuossa sähkötolovan vieressä, niin anna tönkkälukko päälle. Eihän tämä hiljaa. Ollutko aihe? Melko lailla ne tasoittaa. Kyllä mä muistan, että se heilutti melko lailla, kun Piru Kerjäläistä tuossa sähkötolopan juurissa. Ja se täällä tulee mutkahommi.
niitä pikkusen teliin ja kevennykselle, kun ei tönkkilukkoa kehtaa kurvilla. Ja kyllä me talvilla menneet. Tää on sopivasti auto menneen näkkeen justi. Tää näkkeen, että miten valottu. Valot näkkeen. Oho, ollaan me tuota. Viesti, että olen poistumassa. Tuolla näkyy tuonne asti valot. Eikä. Ei tämä on leveä tämä risteys tässä. Tiistai uom. Ei ruvennut tuota lämmitin pelaamaan eilettä. Siihen pantiin tuota uusi filtteri ja tehtiin vähän värianalyysiä polttoaineeseen. Sehän oli vielä tuota värillistä ainetta. Kesälaavun väriä, eli semmoista vihreä keltainen. Oikein semmonen samee. Niin kokeilla ensin se homma ottaa niinku pois laskusta, että onko se polttoaineesta kiinni. Kävi hakkee tuolta huoltoauton lavalta pöllööljy. Ihan oikeeta polttoöljyä. Kokeilla tälleen. Alkaako se starttailemaan? Pitää vielä tuosta tuo tankkilinja tuota ottaa tuosta lemmari jostain välistä pois. Mä leikkin tuolta lämmittimen alta. Tuolta lämmittimen alta ottaa tuo imuletku pois. Panna vepausta päälle, että se lähtee tuo pumppu pyörimään. Tai tämä siis tästä tietysti ensimmäisen, ennen pumppua. Että saapii valuteltua tuon linjan tyhjäksi ja sitten vielä tuolta polttimelta ottaa pois ja lämmittimeltä ja tyhjentää tämä väli sitten. Että siellä ei enää ole vanhaa ainetta. Katsotaanpa miten äijän käy. Katsotaan, sanoi lääkäri. Eikö nyt ottaa tuosta, se ei mene tuo suodatin tunne. Tuo mikä on tuolla kopin pohjassa tuo läpivienti, niin se on niin ahas. Lähteekö tämä rive lämmittämällä laittaa tuon letku tuolle? Täällä on vettä se venniä. Tämä kestää tämä tankkilinja. Tankkilinja kestää olla vankempi. Tästä tulleesta ainetta. Mutta pumpulta eteenpäin se pitää olla sitten tämmönen pilli. Mikähän se tässä on tuo sisäläpimittatussa. Tämä on 5 millinen sisämitaltaan tämä. Tämä gummislanki. Katsotaan, saanko tätä irti. Pitääkö se ottaa tuota? Ei se mahtaa olla niin saatana jy. Pitää kokeilla saada valuutella tyhjäksi. Pitäisikö se kokeilla tuota tankin päästä ottaa ja sitten paine ilmalla puhalta. Se oli niin paksu tässä tämä kaula tässä suodattimessa, että sitä piti vähän lämäyttää tuota letkua, että se venyy siihen päälle. Tuossa näkyy se nystyrä tuohon kauhean pattisat. Otetaan tuosta. Käännypä nyt vähän.
Ja kaikki nämä liitokset on niin vaihdettu. No ei siinä oikeastaan ole muuta kuin tuohon panttiin lemmari. Siinä oli aikaisemmin tuommoinen. Tuommoinen. Puristetaanko tuo jolla pihteellä kiinni tuohon tuo panta? Se otettiin pois, kun siinä oli niin paljon tätä. Tuleeko sieltä mitään? Tuon vertainen määrä, niin sehän tuota... No siellä ei varmaan ole kuin... ruokalusikalla. Jos sitä äkkiä. Noin, että se ei siitä lentele. Olisiko ne kompurassa tuota? Ilmaa niin paljon. Onhan siinä kohta. Omia oo. Parikymmentä on pakkasta. En haaveillu edes mehtään lähöstä. Eilinen riitti, kun tuota kylmissään touhusi tuolla. Onko se tähän? Ei lähepä. Eikö nyt se? Pienellä viiveellä. Oliko tässä tuota tuossa ollut? Kyllä siinähän on jo pistoolikivalaa. Saisiko sinne niin paljon tuota painetta, että se turraattais tyhjäksi? Tuo. Otetaanpa siitä vielä yksi kierros lisää. Varmaan piis. Täällä oli vanhoja hanskoja, öljyisiä hanskoja. Näällähän se saa vitut. Tiviiksi. Tankkihan ei ollut kummonen homma ottaa irti. Tuolla oli yksi. Kahvassa yksi ja sitten tuossa oli tuolla. Hissin rungossa kiinni. 8-milliset pultit eli 13 millinen on. Saasko sen? Sieltähän suihkua tuolta. Tää ei paljon tullu. Ei paljon tullu. Nyt se on tyhjä. Nyt se on tyhjä. Pitäisikö se vaan... Pitäisikö se suosiolla tuu? Tää nyt se meni heti väärin. Siellä ei oo pikkusen tuolla pohja. Ei varmaan aiheuta mitään. Noin. Pitäisikö se vähän vettä vielä pyörii? Tässä ihan tota iholleen. Miten tämä on tälleen tämä lemmari? Miten se näin on pyörähtänyt? Osaan korjautua nyt, kun tätä pyörittelee aakin. Ui.
siitä irti. Valutellaan lattialle. Näin siltä paljon tuu. Näin tommosen pillin tietenkään paljon mahukka. Pitääkö se käyttää vielä tuolta irti, jos se sattuu olemaan, että se on niin tiivis, että se ei päästä yli. Tuota ei kestä ihan niinkö noin vaan vettä, kun se on tuo. Kyllä se on. Ei kestä ihan suuhun asti laittaa. Ei siltä tuu enää mitään. Kun se on niin heivereinen tuo imuputki ja se kaula tuossa. Nyt se on siellä. No vähän lemmaria tänne niinkö itteenpäin ja niin on. Aukkoja kiristellä. Jaa, mutta perkele muuten. Näitä ei muuten varmaan kestä hirmu tiukkaa vettä, saatana. Onkohan tuotta se ei mene sitten... Ei se painu kassaan. En usko painakaan. Ihan se oli reijän muoton, että se ei ollut niin litistynyt nokkaan. No sillä, että se ei liiku sitä. Nyt on vähän ihmismäisessä asennossa tuo lemma. Ei panna sitäkään ähkyhyn. Ja kun tuo ei edes tuo vanha aine, niin se ei oikeastaan niin ei edes haissu millekään. Se voi olla, että siinä... Se sanoo tuo autokorjaamon mies, joka huoltaa vastoja. Se on niin pieni tuo lämmitin, että se ei, tuota, siellä ei kestä, niin kuin, ei käytännössä ollenkaan olla niin kuin, viallista polttoainetta. Oltava puhasta. Minä palaan tuhraamaan tuon polttoaineen kanssa, niin katsotaanpa sitten lisää, että mitä tapahtuu. No, lääpä nyt. Nyt tuoda humpsuttelee aina. Ei oo ilmareijälin kanisteri. No. Meinaa vähän. Humpsutta. Onnistuuko se ilman kaatamokkaan? Onnistuu. Onkohan se tämä joku 10 litraa? Oho. 10 litran tuota. Polttoaine säilyy. On minä siinä taannut tuota 9 litraa ainakin lähettää joskus. Mittarista valuuteen. Mä en tiedä, nyt on kaatanut kaissa. Tuskin sen tarkemmin saati kaajettua, se valluu tuosta liitoskohasta läpi sitten.
Se ei tällä mene suoraan nyt kaataa, kun se mun vai. Saapi vaan alulle. Ihan täydellä kannulla sitä ei onnistu. No kun me käytetään tuolta punaista äänet tuossa pyöräkoneessa. Pyöräkoneessa ja sitten tuossa aireksi lämmittimessä tuo mikä on tuo. Kahden möypelin. Siinä käytetään tätä, on se vähän huokeampaa. Vähän huokkaampaa kuin nafta. No. Melko vähän. Melko vähän, ihan se meni. Pikkusen asetus. Tää ku vesi sitä taas. Niin, se on näyttäkö se perkele. Joo, tuosta perkele. Tiiviste kapelle tuu. Eikö tuossa saa se on tuo tiiviste, kun näyttää se tipahti mulla saata. Perkele. Oli poikki tuo. Pysyskö se tuo puolikkuun? Ei se tarvi ihan olla melko visu se on tuo korkki tuossa. Nyt ne pitäis tuota... No, eikö tuossa se tuo lamppu näet. Mä en tiedä minnehän se tuo kamera näyttää. Ohtolampun päällä tuo. Itsehän se ei lähde vetämään tänne, kun se on nyt umpiperä täällä. Umpiperä täällä, niin sehän pitää käyttää tuota letku irti. Mistä välistä minä sitä äsken pyöritin, kun se oli niin helppo? Nyt alkaa tulla. Nyt tulee letkun päästä. Sillä saatiin pumpulle asti imasto. Viltteri on nyt ihan täynnä tulle, kun pikkunen ilmakupi tulee ylle. Ja sitten saa pumppu hoittaa ite loput. Tähän on kysytty kaikki tuota nämä keinot, niin pumpulle asti saapi vain tulemaan polttoaine. Se ilmaa itse itsensä sitten. Ja nämä on nämä pumput semmosia kuulemma, että se on pulssipumppu, eli se ei ole mikään semmonen hyrräpumppu, että se on vaan semmonen, joka näin tikittää. Niin se sanoo tämä webastoasentaja, että se on niinku viimeisin vaihtoehto aina webastossa, mikä on rikki. Se, että niitä ei... Hän ei kyllä muista, että on vaihtu. Sittenhän se alkaa tää... Mielenkiintoinen vai? Siellähän kaikki pitäisi olla nyt niinku pitkä. Mutta jos ei ala pelaamaan, niin minä käyn hakkee sen testeritietokoneen tuosta autokoriaa, mutta se ei itse pääse. Ne lupasin antaa sen lain. Pistokkeet on täällä, kun ottaa tämä johtonipun tuota auki, niin tuota siellä oli töpselit, mihin pystyy testerin laittamaan, ja siellä on myös timerille.
timerille on se liitos sinne, samassa. Katsotaan, mä tekeekö tämä mitään. Elikkä se on mennyt nyt siihen vikaatille. Ei ole naputtama. Tehdäänpä samaa kuin siinä eilisessä. Elikkä noin. Semmoinen 20 sekuntia oli siinä ohjeessa se aikan. On pitelleen vähän sen. Vähän reilummin. Ja niille, jotka ei tuota tiedä, mistä oli kyse, niin nyt ei lähtenyt pumppu. Pumppu ei lähtenyt napsuttamaan. Sen olisi pitänyt tuossa ajassa jo lähteä naputtamaan. Ei lähtenyt. Töpseli paikalleen ja kokkelenpa uudestaan. Kuuluuko napsaista? Kohtapuolin pitäisi napsahtaa eka kerran. Nyt napsahti. Elämme jännittäviä aikoja, ystävät, hyvä. Anna mun tuo kannasi kiinni, niin kuulee tuosta pakoputkesta jottakko. Ääntää tuo puhallin niin isosti tuossa. Jaa, mulla oli tuota, käsijarru pää. No mä vähän overall. Siinähän nyt on ilmaa tuossa, niin se voi olla, että se ei tee niinku mitään eka kerralla. Eikä välttämättä tokaa kerralla. Täällä alkaa vähän ajan päästä se itessä se polttotapahtuma. Onkohan se tuo ensimmäinen no pumppaukset, niin se vissiin on, onko se joku niinku sytytystyylinen homma. Sitten se alkaa vasta se polttotapahtuma, milloin se alkaa niinku kunnolla öhisemään.
Nämä on kyllä viho viimeisiä vehkeitä nämä vepaasta. Nyt se alkaa toista kertaa. Tää on tämmöistä suoratin hommaa, että näkyykö sillä tuota liikettä sillä suorattilla. Siinä hirveitä näkyy. Niin pieni määrä mitä se ottaa. Näyttääkö se miten? No, minäpä odottelen tuonne, katsotaan sitten lisää. Round 2. Kokeillaanpa toisen kerran. Se nyt kun minä sen, se ei lähtenyt polttamaan vielä, mutta minä odotin, että se sammuu kaikki tuo systeemi. Ja, sammutin autosta, niin napilla tuon virran pois, niin se varmaan 1,5 minuuttia nyt jäähytti. Ja se eilettään samalla lailla sammutin samassa kohtaa tuon napilla, niin se melkein heti sammutu jäähytti. Yrittäjä. Pakokaasu ainakin eri hajusta kuin eilen. Sytyn nyt. Pitempään se taas yritteli. Se on kato, kun se on sille se sukka mikä. Se saattaa mennä niin märäksi, että se ei. No, minäpä taas sammuttelen ja starttailen. Otetaanpa vähän valoa. Elikkä sehän on tämän näköinen paketti, mikä sinne vaihtaa. Eli tämä on se imuletku, mikä immee polttoaineen. Sitten minä en tiedä, miten se suhuttaa tuonne sisään sen, mutta tuolla näkyy tuolla. Minä otan kätteen tuon kameran, niin näkee, että näkyy varmasti kaikki. Eli tuolla pohjassa näkyy ilmeisesti se, mikä antaa kipin. Niin minä käsittelen. Ja sitten minä tiedän, miten se suhuttaa sen polttoaineen, vai suhuttaako se tuonne samaan reikään sitten. Mutta sen kuten näkee, niin se on aivan
aivan karstani ja siellä se on niinku vähän palannut puhki tuo. Täällä on toinen. Tämä on vielä huonommassa kunnossa tuolla pohjasta. Elikkä meillä on kaksi näitä poltinta, se ostettiin yksi uusi silloin. Semmoinen. Minäpä taas kojottelin, niin katsotte. No niin. Ei se halunnut tuo ainakaan startata vielä. Kokeillaan tämä toinen potilas, mitä tämä tekee. Jos se ei nyt lähde sitten käymään. Se äsken jo puhalsi melko. Mutta kun saisikin selville, että tekeekö ne samman. Vai onko tuossa sitten, tuossa polttimessa, niin joku häsmäkkä päällä. No joo. Minäpä taas odotastelen tuotta se sammu. Jos se ei lähde käymään, niin minä alan vaihtaa tuon toisen lämmittimen. No niin. Sammuhan se lopultakin. Elikkä täältä näin tuon toisen. Miten sinne saa pikeä? Näinkö se vielä pyöri? Kesi sormen päin. Toisen jo auvan tuossa sillä aikaa, kun se puhalti. No, voi se on perkele tiukka. Pahimmalla oli niin kappea tämä väli, ettei sopinut tuo varttituuman rääkkä tonne ton torksin. Täällä on piippu avaan. Noin. Se lähtee siitä irti. Sen näköinen on se siitä, siltä kohtaa. Sitten mennään taakse. Tuosta ja... Oliko tuo kymppi? Oh. Pitiköhän sillä olla varassa. Pitiköhän siinä olla varsi, että se ylittää. Kiinnitys pulttiloissa. Elikkä tuosta... No. Missä se on se nappi tuolla? No. Tuo. Se lähtee ihan käsivoimin. Oh. Tuosta tuo, eikö se sovi tuonne tuo jatkumaan. No. Kumpaa sun tarveiju. Kohde pyörii saralla. No. Ei se ihan. Sen verran on nihkeätä. Pyörittääkö se edes? Ja kun sitä nyt saas paremmin sormillakin. Käytetään mä tuossa huulilla toinen. Ennen kuin alkaa laittamaan tuota. No se oli tihka siihen. No ei, miksi se ei? Tämä nyt totta kummastakin päästä irti, että se saa tuota.
Jos ainakin niin hyvä tuuri käypä, että se alkaa pelaamaan. Saapi uittaa tuon pumpu, polttoainepumpu. Letkuu siitä läpi. Otetaanpa se siitä. No, kuleppas. Ja tällä ei tällä ole sitten tällä, jos joutuu vaihtamaan näitä pumppuja ja liiti sattuu leimaa, että ei ole oikeanlainen. Katkaisee vaan, jos se on tämä pulssipumppu. Niin sillä ei ollut kuulemma väliä kummin päin johon tullut. Elikkä ei tarvi sitä pelätä tekemään ne väärin. Tähän on vaihdettu pumppu ja liiti on ollut erilainen, niin tähän on pantu näköjään tuo erilainen tuo jutska liiti. Elikkä siitä pumpulta tuleva letku nyt irti. Elikkä tämä on se, mitä minä näytin sitä poltinpesästä, se jäykkyräletku ei vielä lähe. Tai se rautaputki sinne päässä. Noin, kato tämä. Kyllä sieltä vaan ainetta tulee. Sieltä ainetta tulee. Sitten tuosta 10-millisellä pakoputki irti. Oho, ja nytkö se kiristää, miten minä sen nyt onnistun väärin laittamaan. Tämä oli muistaakseni, sillä oli vasta jenga oli tullut. Se lähtee sillain. Täällä on tullut tuota kostoilla, niin polttoainetta se saa. Ja on haisee naftalla. Sitten on tuolta pohjasta, niin tuota... Sopiiko se tänne jatkamaan? Muistaakseni oli niin pahimmalle, että se otti tuohon imuputken kaalaan ja pakoputken kaalaan tuon rääkkä kiinni, jos se tällä lyhyellä varrella. Ja takana on vaihtava asento. Takana on 10-milliset mutterit. No. Miten se puri tuohon jengän nokkaan? Mä tämmönen vähän jengä pyöräksi. Niin saadaan selville, että onko näissä kummassakin samaa vikaa vai onko vain toisessa. Joko se lähti irti? Tämä on helppo, kun ei mekaanisia vipuja ole. Muutenhan se on... on tuota tankoja tähän. Sieltä se tuo. Nämä saavin nämä kiinnitysmutterit kyllä paikalle, vaikka nuo on imu- ja pakollet putket paikallaan tuossa. Jos niikseen tulee. Eikö se putouksessa ollut se lääkäri jos niikseen? Toivottavasti mulla tässä on muuten virtaa tässä kamerassa. Punaisellahan se on perkele.
No, minäpä käyn laittaa tämän lattauksen, niin minä laittelen tuota paikalleen tuon. Ja sitten vielä tietenkin tuo, mikä puhaltaa tuonne koppiin ilmaan. Niin tuosta lemmaria auki. Vähän pyöräyttää, että se lähtee. Siinä on pikku kaalotus. Noin. Minä toivottavasti tuo riittää tuo virta, kun minä saan tämän tältä pois. Ehkä täältä tulee aivan saatanasti johtoa. Minulta pitää ottaa tuo pumpun johto. Niin tässähän on semmonen... Kerkeinkö minä näyttää? Elikkä nämä päätysuulakkeet lähtee ihan nämä klipseillä vain kiinni molemmissa päässä. Niin saas tähän filmille tämä liitos. Ja kansi on kans ihan lipsellä. Ja tuossa näkyy ilmanvirtaamissuunta päällä. Elikkä tuonne. Elikkä tuon. Tämä johtonippu mikä on, niin siellä päässä on tämmönen iso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 pinninen liiti. Niin se vaan pukataan tuosta läpi. Elikkä se menee, se liitin menee tästä näin ja johto tuosta ja kansi päälle. Se on siinä. Minäpä palaturin tämän kameran, niin saapi kuvat tuosta, jos alkaa tuon. No niin, nyt on tuota sähköä vähän kamerassa. Elikkä minähän vaihdoin siihen nyt sen pumpun. Olisiko mennyt tää kun polttimen? Se on vielä kiinnittämättä nuo ja tuo puhaltimen rungon, mutta 15 minuuttia siitä. Kun katkaisin sen edellisen. Nyt kokeilla on ihan summassa panin nämä liitokset. En vielä lämmittänyt noita liittimiä kiinni, niin saa säästyy vähän tuo johto vähän, ettei tarvitse katkoa sitä kovin lyhyesti. Elikkä nyt on paikallaan, mikä oli tässä alkuperäisin. Tässä nosturussa. Katsotaan, alkaako se naputtamaan, vaan pitääkö tähän tehdä tuo... ottaa tuo virta pois. Nyt pitäisi kohtapuoli napsahtaa, jos napsahtaa. Toivottavasti tämä on samalla lailla nyt niinkö vikatilassa, kun tuo poltin. Joo, ei ala napsahtaa. Minäpä teen sen saman homman, eli otan virrat pois tuosta. Niin, sepä näkyy siinä aikaisemmin jo tämä operation. No niin, katsotaanpa taas tuota uudemman kerran. Äskettäin jo työnsi niin komiaa liekkiä, piti jo sammuttaa perkele puhaltamalla tulee. Soitin tuossa muutamalle kaverille, niin se vaan sanoi, että anna käydä. Puhaltaa niin pitkään, kato jäähyksi, että tulee kylmää putkesta ja sitten sammuttaa virrat. Sitä kokeilen vaan, että kyllä se tarttaa. Katsotaan, pitääkö se kutista. Otetaan tästä nuo työkalut. Ei ne pala aina. Uskaltaako sinä kättä pitää? Puhelimella kerkesi ottaa kuvaa siitä, kun se...
Ei toi kättä mennä laittamaan, kun ei kuule nyt, että mitä se tuota tekee. Se äskettäni alkoi niin yhtäkkiä se sylykemään sitä tulta tuolla. Eihän se nyt tietenkään yritäkään, kun kamera on päällä. Lähtikin näistä pumppuka. Menikö se sen vikatillaan taas? Ei kyllä se pen pumppu. Two thousand years later. Sodassa ja rakkaudessa on kaikki sallittu. Pannaan vähän happea siihen. Nytkö se ei lähde pumppiin? A few moments later. Iltamailleen laski. Vika-diagnoosit on tehty ja mitta ei löytynyt. Kaapeli olikin, se olikin tämmönen, piti vain tökätä sinne. Tuonne tuohon valakoseen. Valakoseen tuota pistokkeeseen. Se varmaan on, että se on kastunut tuo. Se nyt poltti ja askettaa aika hyvin. Kun se alkoi polttamaan, niin polttaa ne letkun taiton mutkalle, että se polttaa tuolta sisästä sitä aina. Pitää tässä yrittää alkaa touhuun, että se leviää pois. Ja nyt se on jo puhelin. Ei se lähde polttamaan ja eikä leivän mukaan mitään vikkaa. On se käsittämätön laite. Se jonkun aikaa polttaa ihan oikein, mutta se sitten sammuu. Sitten kun vikakoodi päällä laittaa lukijan päälle, niin ei löyvä mitään. En tiedä mikä tässä on. Se lähtee jollain lailla polttamaan, kun pikkusen antaa ilmanletkulla tuota happea semmoisen tuhauksen vaija, niin se alkaa polttamaan ja sitten polttoaineletkua taittamalla niin annostelee vähän sitä polttoainemennoa, että se ei kastele kokonaan tuota poltinta sisältä. Näpii sillä on niinku 4 pumpun napsasta kiinni ja tämä mutkalla letkua ja sitten 2 napsasta auki. Semmonen. Saa nähdä mitä tästä tulee. Tuleeko mitti? Kello on jo 5:30. 10.5 tuntia tapellut tämä. Missä ei oo mitään vikkaa.
Sitä vielä vaan vilkuttelee. No, pitää kokkelaa vielä. Jotta. Niin tuolla, niin näytinkö minä ennen johon. Tuolta vaan, että saapin virran tuolle vikakoodin lukijalle. Plussa ja miinus ja sitten tuo pulssijohtoventtiin tuonne. Saata minä vissiin näyttää siellä. The next day. No niin, kokkelemme vähän tuota. Saada tälle viikolle puuajostakin jottaa videoja. Keskiviikko oi. Maanantaina oli niin kovaa pakkanen, niin ei tuota. Tää kovaa ja kovaa, mutta ei ollut tuota fiilareita filmat. Eilinen päivä meni tuon Webaston kanssa tapeellessa, kun sitä tosiaan tuossa näkyy niitä pätkiä, niin. Ei ne vaan alkanut toimimaan. Kun oho, tieti tuli, saatana. Kun nostetut webaasat niitä kahdella polttimella ja pumpulla kokkeltiin vai ei, niin savua vai ja tulta lyö, taivas lyö tulta. Eikö se joku mölyäjäbändi jotlannu sille? Niin. Nyt siihen tulossa tuota uusi koko webaasto. Miten se tuommoinen saatana paskana osi tuota matka? Jaa, siinä on tuommoinen. Mutka tuolla yhdessä, niin se sattui koora justiinsa siihen, niin se vänti kaikki risti. Otetaanpa tuolle vähän vähempi. Ei se niin verkkaisesti liikkuu, vaikka minä lämmittelin. Oho. On tämmönen kuusivoittonen tota Savolta tällä kertaa. Minä kävin jo tuota Tervolaan viimeisessä tukkia täältä yhdesti. Otan noita havuja ja käyn vielä Kaasporissa tehtaalla mutka. Aion tähän vähän niinku varjosaan paikkaan tuota. Sopivasti on tuolla puun takana aurinko, niin kerkeä tämän nuppikuorman tekaasta ennen kuin se tulee tuu näköönsä. Pitkä pino, että olis voinut melkein keskeltäkin ottaa vai en. Oho. En alkanut tuota ottamaan. No niin, joten niitä vaikea ottaa keskeltä pinnaa. Tuossa katkassu, että se osuu useammalle autolle. Jos sattuu tänne tulemaan yhtä aikaa. En lähde siihen hommaan. Ei. Mukavemmin ottaa pinoon päästä. On melkoisia jytkiä osaa näistä. No nää pyörii tieten, niin miten muutenkaan.
No. Menee nyt sit. Voiko kutittaa niin? Jotenkin. Joo, ei tosiaan. Eilen tiistaa aamuna niin ei minkäännäköistä poltetta ollut lähteä mehtä. 20 oli pakkanen melkein. Meikään vepaasto toimi. Ja pienemmillä pakkasilla vettää meikäläisellä niin jäsenet tiukalle. Tämä on nyt tämmönen tämä pino, että tänne ei uppoa saatanan koura, ei vaikka ammus perkele. Tällä selekosella niin hirmu raskaat. Poikkeuksiakin suottaa pio. Mutta suottaa olla, että ei ole. Tähän viime viikolla tuo, mikä se oli lehti tuo. Oliko se Haaparanta, mikä laadetti se on. Kirjoitti, että me menee kaaliksissa tehas kiinni. Tehas kiinni ja miksi minä tulen pommia, miksi minä yletin näkään. Niitä tehas menee kiinni, että 400 saavi lähtöpassit. Eihän se pitänyt ihan kutiaan, kun se Eilen oli ollut täällä kuljetusyrittäjillä palaveri, niin siellä oli sitten ollut mehtäyhtiön miehiä sanoivat, että ei se ole kiinni menossa, että tuottosimpia yksiköitä koko maassa tuo laitos. Perkele, kun aloin kahtomaan tuota vitun pyöriää, saatanan. Niin se oli koko maan alueelta oli se vajoa 400 henkilöä niin vähentävät tai sopeuttavat, miten se tänä päivänä pitää sanoa. No ei tuu vittuaan taas näistä saatanaa hommista. Perkele, että se vituttaa saatanaa. Siinä joku tietenkin aukkoo päätä, kun on 90 toloppaa kärryssä. Joo, niin ei se tosiaan ollutkaan semmonen. Semmonen homma, että se tehasta laittaa kiinni. Mm-hmm.
painaa mitään. Samaan suuntaan. Mä en varmaan yhtä tyvää ole tänne tielle päin. Siistit pinot kyllä tulee, vaan sanotu, että tyyli on vähän semmonen. Ei käännellä. Haarapoossahan tulee tietenkin joku sanominen, että niitä tuommoisia saa tehtaaseen, tai eikö tuonne mittaan tule. No meni uppoa, no ei. Ei, me ei oo mikään pakko. Nää on ollut semmonen ihan semi-OK asteikolla luetella keliä, niin semmonen 4/5. Pahimolle 10 asteen pinnassa pakkasta on ollut, että joutuu vähän verryttelemään nosturia. Mistä me löytää sinne? Kalovan nokkaa sopii. On nostetaanpa tuonne, niin katsellaan vaan sitten, että löytyykö sitä sopivaa. Eikö ne mahtu passata just tänne? Just tänne nämä apukut. Joo. Vähän tuommoisia hienompia. Vähän meinaa kuohuttaa, kun tuota Tervolasta tuli. Pahimmalla oli avataksa rillillä pihaa tyhjänä, niin pyöräytin siihen pihalle. Piti käydä tupla 150 hampurilla, niin kaikilla kaikilla mahdollisilla lisävarusteilla ja valkosipulilla sitten vetämässä siinä.
Huoneauto oli täällä metässä, silloin minä ottanut ihan nepasselisti, niin sitten tulin tuohon mehtätien suuhun oottelemaan. Minä tarvitsin pari minuuttia olla, niin se tulisi. On siinä saatana täällä. Kauheita kehtoa. Saavikalta yhtä koukkua tuli niin liki, olisiko ne ollut varaa aijia kauemmaskin tästä pinosta. Tämä on keikistelemään tässä. No ei, kun se tuo perkeleen puu oli tuossa. No nyt se on leua ympäri. Ei oo enää. Tuosta ei varmaan saa tuota kiimaista, kun sillä mahtuu olla enempi tilaa vielä. No. Tarttu se jotenissa. Oho, nyt tulee joku puolasta. Oi, oikeastaan vähän veräjä. Kuulla, jos siellä alkaa noijailemaan joku puu. Saavi varmaan täytteen laittaa. 25 tonnia, kun se näytti kokonaispainos. Hui! Katkasin sen yhtä. Ohjaa perävankkuri. No, eikö se mennyt tuohon? Jaa, se kääntyi nyt nuun. Vaara kusikko. Jonkun näköinen vaara on tuossa, mistä ne tulee nuo konneen jäljet. Tuolta menee te kuinka aakaa se ajaa. Se toiseen suuntaan, niin siitä ei pitkästi ole asfalttitielle, vaan siitä ei saanut mennä tuota läpi, kun kuulosti, että se ei oo tuota maanomistaja mukana sinne mehtätiessä. Tää tulee tuohonkin minne keulatietä, niin nyt on niin sinne sieltä ajaa ulos. No ei nyt monttaa kilometriä oo sieltäkään. Mutta tätä kautta muuten niin varmaan lyhyempi tehtaalle. Tipuupa pätkä siltä pois. No ei varmasti. Tämä on vauhtia ei pyssää, kun vauhtiin pääsis.
oo. Tähän on kääntää tuota koodin pää. Melkoinen männyn jytikkä on tossa. Tuossa on jotenkin sen näköinen ja paksunen puu, että ne passaa just tuo. Tässä nyt äijän käy. Se oli tää vinon nokka niin perkeleen matala ja pitkä. No. Saanut niinkö mitenkään tähän tätä aukkoa. No ei se. Tää joku sylintäyteinen tulee aina. Yrittää urkkimalla ottaa. Puolitoista kilometriä lunta ja sitten maanantai ja tiistai vissiin vettä sattaa, niin onhan se taas saatana niin mahtavaa. Alkaa jo etukäteen noin vituuttamaan. Minkä mä niille huopin, kun ite ei pysty vaikuttamaan niin muuta kuin jäämällä kotiin, jossa menee kovin nilipuksi. Mitenkö se 2-30 senttiä? Miten se niin tuli pyhän aikana lunta? Sen tietää, että se on varmasti mahtava keli. Kummin päin ei tuu mitään laittaa, kun ei näy.
mä luin. No passasi ihan se noinkin pääsi. Ja otetaan nyt tuosta vähän noita. Ho. Kleeninki. Sataa sen verran tuota lunta, että saa kehtas käydä tai kaivaa tallista kelega esille, että kävis tuota pihan kuitenkin kiertämässä ympäri, että saa vähän, no niin, pyörikää. Vähän kamppeisiin kaksi tahto tuoksuu. No niin, siitä on yksi lähdössä taas, jos ei pelasta sitä. Sulaa maailma tuolla alla. Semmonen, no niin, sepä on siinä niin tuossa katolla ja kyleillä.